3. päivä, ja kun heräsin, olin valmiiksi aivan sekaisin. Miten jatkaa sama rata? Miten helvetissä ihminen jaksaa? Ei sama riini, edes efetriini. Mitä olla pysty parantaa? Kirves kiveen lyödään uudestaan. Niin kauan kunnes varsi katkeaa. Saadakseen uudestaan nautinnon, jota rakastaa. Jos ei kestä, en tahdo sitä. Läpimurto, viimein tajusin, pakokeino on olla yksin. Vuoden päivät varjoissa kuljen, kunnes pääni sisältä äänen kuulen. Synke pettää, eikä lähellä ole ketään, joka herättää. Kirves kiveen lyödään uudestaan, niin kauan kunnes varsi katkee.